Tervetuloa seuraamaan sosiaalisen median perusteita. Me ollaan Mimmi ja Markus ja tullaan Verkestä. Ja johdatellaan teidät sosiaalisen median historiaan ja trendeihin ja tilastoihin ja meemeihin ja monenmoiseen juttuun. Mutta lähdetään historiasta liikkeelle. Meillä on tähän alkuun niin pätkitty tuolta Ylen elävästä arkistosta niin muutamia klippejä, jossa käydään läpi sosiaalista mediaa vielä kauheasti, mutta teknologiaa ja tietokoneita ja kaikkea siihen liittyvää. Kurkataan se alkuun. Tulevan joulun alla Suomessa myydään kotitietokoneita eli mikroja ennätysmäärä. Tällä hetkellä meillä on niitä noin 60 000. Yleensä ensimmäinen käyttötapa on pelien pelaaminen. Suurin osa tietokonepeleistä taitaa edelleenkin olla ammunta- ja tuhoamispelejä, mutta muunkinlaisia on saatavissa. Eräät pelit opettavat muun muassa englannin kieltä ja strategisia taitoja, kuten sakkia. Kolmas käyttötapa ovat kodin hyötyohjelmat, joita mainoksissa paljon kehutaan. Voidaan seurata auton polttoainekustannuksia, pitää rekisteriä tai kirjanpitoa talousmenoista. Tosin on kyllä huomattava, että paraskaan ohjelma ei auta, jos talous on mennyt pois tasapainosta kalliin tietokoneostoksen takia. Pelien pelaamiseen riittää 500–1500 markkaa maksava mikro, esimerkiksi Vic tai Salora Fellow. Kunnolliset kotitietokoneet maksavat 1500–4000 markkaa. Niitä ovat muun muassa Commodore 64, Spectra Video ja Sharp. Koulu- ja toimistokäyttöön tarkoitetut koneet maksavatkin sitten jo 4000 markkaa ja siitä yli. Esimerkkeinä vaikkapa Apple II ja Nokian Mikromikko. Totta kai. No minkä ikäiselle koululaiselle tietokone kannattaa hankkia? Iällä on yleensä tämän asian kanssa hyvin vähän tekemistä. Jotkut saattavat haluta tietokoneen jo hyvin nuorina, toiset eivät kaipaa sitä ehkä koskaan. Tytöt kaipaavat konetta hyvin harvoin koko elämänsä aikana. Ja se on tietenkin vahinko tulevaisuutta ajatellen. Kyllä, ehdottomasti. Luuletko, että tietokoneharrastus vaikuttaa koulu- ja opiskelumenestykseen, myönteisesti tai kielteisesti? Tämä riippuu aivan koneen käyttäjästä. Joku saattaa innostua pelaamaan pelejä kaiket illat ja pilaa täten koulumenestyksensä ja suhteensa muihin ihmisiin. Toisaalta joku saattaa innostua koneesta, tehdä sille ohjelman, jolla esimerkiksi voi kysellä vieraan kielen sanoja itseltään. Ja tällä tavalla kone saattaa auttaa opiskelumenestyksessä. Tämä riippuu aivan käyttäjästä. Kun nyt tulevan joulun alla vanhemmat harkitsevat tietokoneen ostoa lapsilleen, mihin koneen ominaisuuksiin pitäisi kiinnittää huomiota? Tärkeimpänä pitäisin grafiikkaa sekä valmiiden ohjelmien ja lisälaitteiden runsautta. Muisti ei ole niin tärkeä alkuvaiheessa. Ei alkuvaiheessa. Sitä voi yleensä myöhemmin laajentaa jostain. Helsingin jäähalli on tämän viikonlopun kuin jokin tulevaisuuden avaruusvalvontakeskus. 2500 nuorta poikaa on kävellyt sisään, oma mikro- ja makupussi kainalossa, käynyt taloksi ja aloittanut maailmanpuolustuksen. Mikroniilojen tarkkaa lukua ei tiedä kukaan. Ilmoittautumistiskiä ei ole. Tietotapahtumasta on kulkenut maailmalle sähköisiä tietoverkkoja pitkin. Tämä tapahtuma on ensimmäisen kerran iso. Eli ensimmäisen kerran se on jossain muussa kuin koulussa järjestetty. Ja alan huippuharrastajat haluavat viettää yhdessä viikonlopun yötä päivää. Osoittaa, etteivät maailman tietoverkot sittenkään täysin korvaa ihmisen hajua. Täällä ei nukuta juurikaan ja koko ajan on hiki ja haisee ja sit pitää syödä kaiken näköistä roskaruokaa tässä näin ja kokista juoda aivan sairaasti. Ja on kehittynyt aivan uuden tyyppinen kansainvälisen yhteistyön ja vuorovaikutuksen kulttuuri. Mutta internet on vielä keskeneräinen tietoverkko. Käyttäjä liikkuu siellä kuin rakennustyömaalla omalla vastuulla. Mitä tietokoneella voi tehdä pubissa? Tietokoneella pubissa, niillä voi tehdä melkein mitä tahansa. Ei nyt ihan, mutta enimmäkseen täällä niin kirjoitellaan kirjeitä, pelataan pelejä, piirretään jotain piirustuksia, käydään internetissä ja opiskellaan muuten vaan. Millaiset ihmiset haluaa
kahvilaravintolassa käyttää internetiä? No sitä löytyy ihan joka sorttia, eli meillä on ihan nuorista pojankoulutiaisista, jotka tietää kaiken internetistä, niin vanhempiin ihmisiin, jotka haluaa tietää kaiken internetistä, mutta ei tiedä vielä. Ja kaikkea siltä väliin, että sitä ei voi sanoa, mikä olisi semmoinen käyttäjäryhmä. Kasvu on ollut kovin nopea. Onko arvioitavissa esimerkiksi Suomen kohdalta, mikä on tällä hetkellä jakautuminen niin sanottuihin kaupallisiin käyttäjiin ja sitten näihin perinteisiin tutkimuspuolen käyttäjiin? No, karkeasti ottaen puolet tällä hetkellä on niin kutsuttua tutkimus- ja tiedekoulumaailman käyttöä. Eli Suomen noin 80 000 internet-osoitteesta 40 000 tulee FUNETin ja vastaavien koulutiedemaailman organisaatioiden kautta. Loppu on sitten enemmän tai vähemmän kaupallisista intresseistä lähtevää ja hyvin nopeasti kasvavaa käyttöä. No kyllä sitä löytää, ainakin ensimmäiset vaiheet silloin kun käy kavereilta kysymässä, että hei, että tiedätkö mistä tästä löytyisi, niin siinä vaiheessa usein tulee apua, mutta sitten jos joutuu lähtemään niin kuin sanotaan ihan internetin hakemaan itse, niin siinä on kyllä usein voi olla paljonkin työtä, että saa ne tiedonmurset, mitä sieltä etsii. Et välillä niin kuin tulee vähän mieleen, että kyllähän tämä olisi niin kuin kirjastossa. Kirjastosta sen tämä löytää, jos osaa käyttää hakemistoa, mutta täältä ei oikein. Jos kirjasto osaa käyttää, vaikka sä et ole ennen käynyt kirjastossa, mutta tässä jos tuupataan tähän, niin oot aika pihalla. Siis ei ole mitään yhtä keskuspaikka, missä voisi etsiä tavaraa, koska yksi tavaraa on niin valtavasti ja se muuttuu joka päivä. Internet on verkko, jossa kokeillaan aina uutta ja siellä on myös kokeiltu äänen ja kuvan välittämistä. Mikä on näiden kokeilujen tilanne tällä hetkellä? Joo, internetverkon yhteydet johtuen sen räjähdysmäisestä kasvusta on tällä hetkellä hyvin tukossa, niin kovinkaan laadukasta kuvaa ja ääntä siellä ei pystytä siirtämään, mutta esimerkiksi tällä hetkellä on menossa avaruussukkulalento, jota voidaan eri puolilla maailmaa internetin avulla tällä hetkellä seurallokiaa. Ja internetiä ei ole suunniteltu siihen, että se välittäisi puheluja. Mutta mahdollista myös on se, että internetverkkoon integroidaan erilaisia äänensiirtopalveluita siten, että sä voisit esimerkiksi työasemalta soittaa sun puhelus ja se menee puhelinverkkoon ja sitä kautta välittyy eteenpäin. Postitelen pääjohtaja Pekka Vennamo haluaa esitellä Iltalypsylle internetissä surffailua. Miten te oikein surffailette? No minä kuljen internetissä niin kuin tieverkkoa pitkin ja keräilen sieltä erilaisia, erityisesti erikoisuuksia pyrin keräämään internetistä. Minkälaisia erikoisuuksia esimerkiksi? No täältä löytyy hyvin monenlaisia erikoisuuksia. Täältä esimerkiksi löytyy hyvin hyödyllinen opas, jolla voi jäljittää sukkiansa, jos sukat ovat kadonneet. Tämä kertoo, miten sukkia pitää etsiä. Ja jos minä esimerkiksi epäilen, että sukat ovat kadonneet kuivauskoneeseen, niin minä napsautan kuivauskonetta ja se kertoo, mitä minun pitää tehdä. Tämä on pahamaineinen vihreä nappi. Kun sitä painaa, niin se sanoo, että älä enää paina tätä nappia. Jos sitä painaa uudelleen, niin se sanoo, että johan minä sanoin, että älä enää paina. Ja jos sitä nappia jatkaa painamasta, niin se keksii kerta kerralta kauheampia. Muistatko koskaan tekan kerran käynyt netissä? Vuosi on ollut 95 tai 96, sanoisin, että 96. Aika aikaisin. Milloin sä oot itse käynyt? Mä luulen, että samoihin aikoihin kyllä. Mä opiskelin Haapaveen opistossa nuorisovapaa-ohjaajaksi. Siellä oli ATK-luokka, joka oli ympäri vuorokauden auki. Niin siellä muistan, että olen käynyt ekan kerran netissä. Kulttuuri oli jotenkin semmoinen, että tulostetaan koko internet. Kyllä. Eli tavallaan oli Apulanta oli ehkä ensimmäisiä suomalaisia bändejä, joilla oli kotisivut. Ja muistan, että on tulostanut niitä. Että oli semmoinen kuvitelma jotenkin, että se tieto menee pois, jos sen nyt ota sitä talteen. Se on ehkä semmoinen ensimmäinen muistikuva, mitä on. On ne ajat aika paljon muuttunut siitä. Tuossa videolla nykyinen tietokirjailija Petteri Järvinen muun muassa toteaa, että tytöt tulee tuskin ikinä tarvitsemaan tietokoneita. Ja no, osa meistä on todistanut sen jo vääräksi. Mutta sitten siellä on paljon kyllä semmoisia
ehkä asenteita, mitkä niin kuin säilynyt tähän päivään mennessäkin niin kuin siinä, siinä pelaamisesta puhuttiin, niin pelaamista pidettiin vähän huonona. Ja pilaa koulumenestyksensä ja suhteensa muihin ihmisiin, jos pelaa liikaa tai semmoisia, että ehkä teknisesti asiat on mennyt eteenpäin, mutta asenteellisesti ollaan vähän myöhässä. Mutta on tämä niinku, se ollut ihan älytön nopea tämä kehitys, että ajattelee, että siinä, oliko se 95 vuodelta, kun siinä sanottiin, että Suomessa oli 80 000 nettiosoitetta, niin tänä päivänä niitä on varmaan niinku satakertainen määrä siihen verrattuna. Ihan hirveitä harppauksia otettu tässä vuosien saatossa. Ja siinä ei ehkä mikään ihme, että sit jos ajatellaan niinku nuorisotyöhön, niin tämähän on tosi uusi juttu nuorisotyössä. Kyllä. Koko teknologia ja tekniikka ja sosiaalisen median. Katsotaan seuraavaksi. Joo. Aika useinhan käytetään vertauksena, kun verrataan erilaisia medioita, että kuinka nopeasti joku media on saavuttanut se 50 miljoonaa käyttäjää. Ja se aika hyvin ehkä niin kuin kuvastaa sitä, että kuinka nopeata tämä kehitys tänä päivänä on ollut. Aikoinaan radiolla on mennyt 38 vuotta siihen, että on ollut 50 miljoonaa kuuntelijaa. Ja toisaalta sitten taas vielä hyvin pitkä aika siihen, että se on tullut niinku semmoiseksi valtaväestön niinku uutis- ja viihdepaikaksi tai kanavaksi. Eli siitä vielä paljon pitempi aika, että se on tullut meille tuttu väline. Toisaalta jos ajatellaan, että silloin 90-luvun puolivälissä, kun opiskelin nuorisotyötä, niin meille opetettiin radiotyötä koulussa niinku tämmöisenä ryhmätoiminnan menetelmänä. Eli siihen on mennyt vielä hyvin pitkä aika sitten taas siihen, että se on tullut nuorisotyön välineeksi versus siihen, että se on saavuttanut sen 50 miljoonaa väline tai käyttäjää. Ja aika paljon niin samanlaisia ennakkoluuloja on ollut kaikkia uutta mediaa kohtaan, niin kuin nyt on ehkä sit niin kuin pelejä ja tietokoneita kohtaan osittain, mutta kyllähän radioakin ihan yhtä lailla aikoinaan syytetty siitä, että jos kylillä on joku tapettu, niin sitten on mietitty, että olikohan eilen illalla joku väkivaltainen kuunnelma radiosta, että olisikohan se siitä oppinut sitten ja saanut virikkeitä siihen, että nyt käy lahtaamassa jonkun. Tai myöhemmissä ajoissa 50-60-luvulla rock'n'roll on turmenut nuorisoa ja se on tullut nimenomaan radiosta. Eli tavallaan se, että 70-luvullakin vielä, että saako Sex Pistols soittaa Suomessa. Eli tavallaan semmoisia niin kuin kulttuurillisia juttuja, mitä on niin kuin tietyllä tavalla pelätty ja haluttu estää sitä kehitystä. Ja se mikä on jännä, että me tiedostetaan siis, että meillä on niin kuin, että näin on aina historiassa tapahtunut, mutta silti se aina toistaa itseään. Kun uusi media tulee, niin taas on ne ennakkoluulot. Vähän sama kuin se kirjapaino, niin. Kirjapainotekniikan tullessa, niin sitten ihmiset lukee vaan kirjoja. Eikä juttele keskenään. Niin, sosiaalisuus katoaa. Paha. No sitten kun mennään medioissa eteenpäin, niin telkkari 13 vuodessa jo tullut 50 miljoonaa ihmisen saataville, että jo aika nopeasti. Niin, versus se radion 38 Kyllä. vuotta. Toisaalta sitten taas siihen, että se telkkarikin on tullut joka kotiin versus niin tavallaan on vielä pitempi aika. Että, mä oon syntynyt 79, niin 80-luvulla käytiin paljon tämmöistä julkista keskustelua, että kuin läheltä saa katsoa telkkaria, että meneekö silmät kieroon pysyvästi. Kyllä. Ja vanhemmat niin kuin töytyytti, että pitää istua kauempana, että ei saa lattialta katsoa telkkaria, että silmät menee killiin tai muuta niin. Tällaisia uskomuksia. No sitten netti. 4 vuodessa tuli 50 miljoonaa ihmisen saataville. Se on jo niin kuin huimasti nopeampi siihen radioon verrattuna. Ja sitten jos me katsotaan jotain sosiaalisen median välineitä niin, tai palveluita, niin Facebook 2 vuodessa saavutti tämän 50 miljoonaa käyttäjää. Ja voisi ajatella, että nyt se on ehkä sitten saavuttanut jo viimeisetkin sukupolvet. Kyllä. Ja tavallaan jos ajatellaan Suomen kansalaisista, niin nyt se on läpileikkaavana niin kuin kaikessa ikäluokissa tietyllä tavalla. No sitten trendikkäistä sovelluksista, niin Snapchattiin, niin 7 kuukautta ja 50 miljoonaa. Käyttäjät jo Facebookiin verrattuna, niin älyttömän paljon nopeammin. Ja sitten jos katsotaan vaikka Pokemon Go:ta, niin 19 päivää. Eli ehkä tavallaan tällä halutaan tuoda sitä, että radion 38 vuotta versus Pokemon Go 19 päivää, niin meillä voi olla sellainen olo, että vähän tulee vauhikkaasti ja ei pysytä kärryillä, niin tällä ehkä halutaan tuoda sitä realiteettia tähän, että vauhti on tosiaan kova, mutta silti ei voi tuudittautua siihen, että en pysy kärryillä. Toisaalta taas vastaavasti se, että jos ajatellaan, että sen radiotyöhön tulemiseen nuorisotyön menetelmäksi meni vuosikymmeniä, niin nyt ei voi ehkä ajatella siihen, että Snapchat tai Pokemon Go siirtyy nuorisotyön välineeksi, niin ei ole niin kuin aikaa enää vuosikymmeniä mietiskellä, että miten se taipuisi tähän nuorisotyön toimintamuodoksi tai ympäristöksi tai joskus muuksi. Et paljon vaaditaan semmoista rohkeaa heittäytymistä ja kokeilemista, että toimiiko tämä ja
erehtymiskulttuuria. Kyllä, kyllä. Ja se meiltä ehkä vähän puuttuukin. Joo. Hirveästi pelätään epäonnistumista tai mitä sitten. Ja aika paljon se myös se rajoittaa meidän tekemistä, että me pelätään sitä pahinta ja sen takia ei voida tehdä mitään, kun jotain tosi tosi pahaa voi sattua. Ja ehkä tässä on tavallaan se, että tässä on myös se asiantuntijuus tietyllä tavalla kääntynyt toisinpäin, että jos ajatellaan, että tällä hetkellä vaikka nuorisotyössä, niin ne nuoret voi opettaa meille sitä Snapchatia, miten se toimii ja niin edelleen, versus sit vaikka se, miten TV-työtä tehdään, niin silloin me ollaan ehkä kyllä nuorisotyössä kerrottu, että näin se toimii, mutta nyt tavallaan se asetelma voisi mennä niinkin päin, että me imettäisiin sitä tietoa ja siitä, mikä on trendikästä, niin sieltä nuorilta. Ja toisaalta tämä kehitysvauhti toimii myös tavallaan toisinpäin, että myös palveluita kuolee tosi nopeasti. Ja oikeastaan siitä syystäkin niin näissä videoissa niin aika paljon keskitytään paljon muuhun kuin pelkästään näihin palveluihin, että käydään yleisesti trendejä ja muita läpi, koska nyt jos 2 tuntia pidetään Facebookista koulutusta, niin saattaa olla 2 viikon päästä, niin kukaan enää Facebookista kiinnostunut. Niin. Ja esimerkkejä tästä löytyy vaikka MySpace, en muista vuosia. En, mutta siihen aikoin kun Facebook tuli, niin MySpace melkein yhdessä yössä sitten kuoli. Kyllä, joka oli kuitenkin siihen aikaan niin kuin suosittu sosiaalisen median väline, tietynlainen yhteisöllinen alusta, niin hyvin äkkiä kuoli. Eli toisaalta sitten jos ajattelee, että tähän peilaan nuorisotyöhön, niin tärkeämpää on tavallaan oppia sitä uudenlaista ajattelutapaa, kyllä, ja menetelmällisyyttä kuin siihen, miten joku, joo, ympäristö toimii. Ja Suomestahan meillä on esimerkkejä vaikka IRC-galleria tai Habbo-hotelli, jotka aika nopeasti menetti ison osan käyttäjämääristä. Facebookin myötä, mutta toisaalta niihin on jäänyt se vakikäyttäjämäärä, kyllä, joka on kasvanut ikään kuin se ympäristön mukana, eli edelleen molemmat toiminnassa. Joo. Ja tuossa myöhemmin, kun katsotaan tilastoja, niin siellä kurkitaan vähän Facebookiakin, että mikä se tilanne tällä hetkellä oikein on. Ja toisaalta näissä välineissä on ehkä se, että kun jos itse käyttää jotain, niin sitten on helpompi ajatella, että se nuori käyttää sitä samalla tavalla, niin pyritään myös siihen vähän paneutumaan tänään. Tai tässä osuudessa, kyllä, että se ei välttämättä aina samanlaista se nuoren käyttö. Mut vielä niin kuin tähän nopeuteen ja siihen niin yksi kaavio. Tässä on teknologian kehityksestä ja siitä, että se on eksponentiaalista. Eli tarkoittaa sitä, että maailman historiassa niin ikinä teknologinen kehitys ei ollut niin nopeata kuin mitä se on tällä hetkellä, ja se tulee vielä entisestään nopeutumaan, mikä on ehkä niin kuin ainakin itselle aika vaikea ymmärtää, että tavallaan, että jos me peilaan historiaan, niin katson, että aika hitaasti joku asia on kehittynyt, mutta tulevaisuudessa niin otetaankin ihan valtavia harppauksia siihen. Et nyt jos pitäisi kertoa, mitä 2 vuoden päästä me tehdään, millaista laitetta me käytetään tai jotain muuta, niin pystyyhän sitä niin kuin ehkä heittää erilaisia juttuja, mutta loppujen lopuksi ei voi niin kuin tietää vielä, mikä se totuus on, koska tämä on näin nopea tämä kehitys, että voi ollakin, että me ollaan paljon edempänä siitä, mitä me nyt kuvitellaan 5 vuoden päästä tai niin kuin miten meneekään. Ja oikeastaan tästäkin syystä, niin nuorisotyöstä oikeastaan missä tahansa, niin olisi tärkeää pitää silmät auki ja elää sellaisessa niin kuin kokeilukulttuurissa, että uskalletaan kokeilla ja testailla ja heittäytyy johonkin juttuun mukaan, eikä odottaa ehkä 10 vuotta, että ja toisaalta ehkä myös se, mitä mä ajattelen, että nuorisotyössä on meidän tehtävänä, niin tuoda nuorille semmoista niin kuin luovuusajattelua siihen, että maailma muuttuu, että esimerkiksi monet ammatit, mitä nyt tehdään tai mihin opiskellaan, niin ne katoo lähivuosina, niin tavallaan se, että meidän tehtävä aikuisina on ikään kuin valmentaa nuoria siihen muutokseen niin, että he säilyttää sen oman luovuutensa ja semmoisen ihmettelynsä, eli tavallaan, että on mahdollisuus oppia nopeastikin omaksua uusia asioita ja, kyllä, tapoja. Ja se vaatii paljon meiltä itseltämme, että me ollaan myös avarakatseisia, kyllä, siinä koko toiminnassa.